Toyota Celica Carlos Sainz peltityöt tehty, eli siis hitsaukset tehty. Ja otetaan tosiaan kuvia näistä tehdyistä paikoista ennen kuin lätkästään niihin tommonen normaalin Barrier 80S runsaasti sinkkipölyä sisältävä laivamaali, jonka nyt luulisi kestävän auton lopun eliniän, etenkin kun tästähän tulee talvella ns. Hallissa säilytettävä pekotin, eikä tätä ole tarkoitus missään tai kuusen juurella säilää. Tosiaan valitettavasti näihin joutuu aika paljon tällainen vanhemmiten peltiä vaihtamaan, että tulee hyvä, mutta tähän se on nyt tehty ja seuraavaksi pintakäsittely. Toki tässä on vielä muuta korin sipistelyä reilusti, mutta nyt on käsitelty käytännössä akselien välinen alue ja hitsattavat paikat on hitsattu, mitkä on tarvinnut tehdä. Ja tosiaan saan sitten jatkaa toisessa paikassa ihan omaan tahtiin rauhaksi. Että mulla on yksi pilarinosturi siellä käytössä, niin ei pääse tonne auton keskelle samalla lailla ihan tohon keskivaiheelle kuin tällä 2 pilarilla, mikä on täällä autokorjaamolla. Nämä on tosiaan nämä kaikki nostopisteet tarvinnut vahvistaa, että ne kestää noston taipumatta. Mutta aika paljon on tosiaan peltiä tänne laitettu ja seuraavaksi pistetään maalit sinne.